No niin, tänään tuli oivallinen tilaisuus nähdä, miten automoveri selviää oikeasti todella hankalasta kelistä. Niin videosta näkyy, että vettä tulee todella paljon. Ja tietenkin tässä olisi voinut käydä laittomassa painamassa nappia, että pysyisi parkissa sen tietyn aikaa, mutta tämä tosiaan ukkoskuuro tuli aika yllättäen ja en ehtinyt sitten painaa ja näköjään automoveri selvii tästäkin ihan poikkeuksellisen hyvin, että jälkinäkyy on tosi tasasta ja aika väsymätön puurtaja kelistä huolimatta niin menee pitkin pihaa. Videolta ei kyllä ihan näy sitä, että kuinka hirveästi sitä vettä tuli ja tuuli oli todella voimakas. Tämän kesän kovimpia ukkoskuuroja. Vettä oli lainehtimiseen asti muualla, mutta pihalla vielä pysyi silleen hyvänä, ettei tullut lätäköitä mihin tätä leikkuri olisi voinut jäädä jumiin ja jopa vaurioitua. Mutta tässäkin selvisi todella hyvin ja tää tuntuu itsensä toistamiselta, mutta edelleen hämmästelen tuota jälkeä, kuinka hienoa jälkeä se saa aikaiseksi ja kuinka vaivattomasti. Sitten pari tuntia myöhemmin uutta kuvaa, että taas aurinko paistaa ja meno jatkuu. Eikä jälkeenkään siitä myrskystä nurmikolla ja täytyy vaan ihailla omaa nurmikkoa, ei ole ikinä näin hyvässä kunnossa ollut. On kuin golfkenttä. Vielä kun vähän lannoitetta laittaisi, niin automoverilla olisi vähän, tai lissulla olisi vähän enemmän vielä tekemistä. Täytyy edelläkin kiitellä tää leikkuja ja tosiaan selviää säästä kun säästä.